Ala mennä. Rohkeasti vaan. Alkaako olla kaikki kammat kasassa? Paitsi mä vien tän yhdelle Riinalle. Se tarvii tätä, kun se leikattiin eilen. Voi mennellään. Sillä on hyvä sydän. Ilman sun tätinellä ei olisi selvinnyt. Hei, en meitä mitään tollasta. Nella on terveä. Se on kaikista tärkeintä. Tää on varmaan hirveän hyvä idea. Jiri pyysi mua käymään. Onko se okei? Totta kai. Nella lähti käymään moikkaa yhtä tyttöä. Mä käyn hoputtamassa sitä. Sä päätit sittenkin tulla. Se vaikutti olevan sulle tärkeää. No siinähän sä oot. Mulla on sulla asiaa. Seis niin koisit jo! Kyllä mä sut rontti kiinni saan. Kaduttaako? Ei todellakaan. Ai se siltä vaikuttaa. Oli aika saada vähän jotain uutta elämää eron jälkeen. Tämä on nautinnollisiin yhteistyökuvio, mitä mulla on urani aikana ollut. Samat sanat. Mun mielestä kaikki mun bisnekset vois alkaa tällä tavalla. Kato, mä olen aina sanonut, että miehessä tulee olla ällin lisäksi vähän lihastakin. Ei, no mulla ei ole ihan varsinaisesti sitä älliä. Niin, eikä mun kanssa tarvitse varsinaisesti kainostella. Hei, mä en tiedä, onko kauhean hyvä idea, nimittäin mä olen tilannut huonepalvelusta ruokaa, ne varmaan ihan kohta tuossa ovella. Kyllä ne koputtaa. Hei, ja tää jää sitten meidän kahden väliseksi. Kun mulla ei ole tapana rehvastella loman romansseilla. Sen mäkin uskon. Ensin tätä vähän jännittää tämmönen kypsä nainen. Mutta mä aistin, että sä tarvit jännitystä sun elämässä. Ja tässä on nyt ihan tarpeeksi ollut sitä jännitystä. Aha. Ei minä paha, kyllähän sä oot ihan tosi kiinnostava pakkaus. Joo. Jos olisin ollut 20 vuotta nuorempi, niin olisin kelvannut. Älä nyt ota ittees. Kyllä sä nyt oot ihan maturin numero 1. Jos mun ikin pitäisi jotain ottaa, niin kyllä sä olisit sinä. Mut oli hyvä, ettei menty pitemmälle. Kato, mun ikäisillä naisilla niillä on nää hormoniryöpyt, ne on siis niin valtavat, että mehän ois voitu jäädä kiinni koko loppujaksalle. Adios! Jos odotetaan vielä hetki, kyllä Isabella varmasti ihan kohta tulee. Meillä on aikaa. Minkäs ihmeeseen se äiti on jäänyt? Ehkä se on unohtanut. No ei se kyllä omia häitään unohda. Mulla on nälkä. Mitä sä täällä teet? Ja hirveetä, kun aikaisin lähette. Meidän on pakko mennä. Niin, no kyllä mä sen tiedän. Sä oot oikeesti mun paras kaveri.
No se on mun. Pidä itsestäsi huolta. Samoin. Mun täytyy mennä.